En tiedä susta, mutta mä rakastan kaikkea kaunista. On se sitten upea maisema, ystävällinen teko tai hieno yksityiskohta jossain arkisessa esineessä. Ehkä jonkinlainen kauneuden ihannointi on vaikuttanut siihen, että on aina tykännyt vaatteista. Ja niinpä niiden ostelukin on tullut mulle aika tutuksi. Tätä mun vaateharrastusta on kuitenkin pitkään varjostanut eräs ajatus. Olin alakoulussa, kun ekaa kertaa kuulin erään yrityksen käyttävän hyväkseen lapsityövoimaa. Pian tajusin, että kyseessä on laajempikin ongelma. Siitä huolimatta yritin vaan sulkea silmäni siltä tosiasialta, että todennäköisesti kaikki mun lempivaatekaupat teettää tuotteensa enemmän tai vähemmän kyseenalaisissa oloissa. Oman tuntoni helpotukseksi mä olin löytänyt kirppisharrastuksen, minkä ansiosta en joutunut jokaisen vaatteen kohdalla miettimään, millaista liiketoimintaa mä mun rahoilla tuen. Kirppisvaatteista ajattelen, että joku muu on tehnyt niistä ostopäätöksen, joten tuotteen alkuperällä ei ole ihan niin suurta merkitystä. Ostamalla käytettyä annan uuden elämän sille vaatteelle, jonka joku on suurella vaivalla ja ehkä tuskallakin tehnyt. Niin, olen alkanut ymmärtämään, että mun ostopäätös on aina valinta. Ostaessani jotain, valitsen samalla, mitä mä haluan rahoillani tukea. Haluanko tukea bisnestä, jota tehdään vaan yrityspomojen rikastumiseksi? Vai haluanko mieluummin tukea bisnestä, jossa tuotot jakautuu oikeudenmukaisemmin kaikkien työntekijöiden kesken? 24. päivä huhtikuuta 2013 tapahtui jotain, mikä herätti monet vaateteollisuuden epäoikeudenmukaisuuteen. Bangladeshilainen vaatetehdas romahti, minkä seurauksena yli 1000 työntekijää kuoli ja yli 2000 loukkaantui. Tämän traagisen tapahtuman seurauksena alettiin viettämään vaatevallankumousta. Vaatevallankumous pyrkii muuttamaan vaateteollisuutta niin, ettei vastaavia katastrofeja enää koskaan tapahtuisi. Vaatevallankumouksen kautta näytetään, että me kuluttajat halutaan vaatteita, jotka on tehty turvallisissa oloissa ja joista työntekijä on saanut elämiseen riittävää palkkaa. Me halutaan myös tietää enemmän siitä, missä, miten ja kuka meidän vaatteet on tehnyt. Omista vaatteistani suurin osa on käytettynä saatuja tai ostettuja. Onkin tullut siihen tulokseen, että juuri mitään ei tarvi ostaa uutena. Itselläni haasteita tuottaa kuitenkin sopivien kenkien ja hyvin istuvien housujen löytäminen käytettynä. Välillä löydän niitäkin kirppikseltä, mutta joskus kärsivällisyys etsiä loppuu ja tyydyn ostamaan uutta. Näissä karhun kengissä ihastuin niiden monikäyttöisyyteen ja tyylikkyyteen. Sivuutin ostaessani kysymyksen siitä, kuka kengät on mahtanut tehdä. En myöskään löytänyt tietoa karhun nettisivuilta, joten lähetin kysymyksen heidän asiakaspalveluunsa. Vastaus tuli heti seuraavana päivänä ja kuului näin. Karhukengät valmistetaan Kiinassa. En valitettavasti osaa vastata kysymykseesi tarkemmin. No, se niiden kenkien alkuperän selvittämisestä. Housut on ostettu Store of Hope-nimisestä liikkeestä Tampereelta. Liikkeestä tiesin jo entuudestaan, että siellä ollaan aika hyvin perillä tuotteiden alkuperästä. Housujen merkki on Able ja myyjä kertoi jo niitä ostaessani, että housuja valmistaa perulaiset, äärimmäisen köyhistä oloista tulevat naiset, jotka halutaan kouluttamisen ja työllistämisen kautta auttaa pois köyhyyden kierteestä. Työoloja auditoidaan kolmannen osapuolen puolesta ja tarkastelun kohteena on tasa-arvo, turvallisuus ja palkat. Myöskin aurinkolasit on uudet. Kauniin designin lisäksi nämä Arnin Woodin lasit on valmistettu ympäristöä kunnioittain, mikä on mulle tärkeä arvo ihmisarvon kunnioittamisen lisäksi. Arnin Woodin tuotteista osa on valmistettu kotimaisesta puusta ja niin on myös nämä mun lasit. Yrityksen nettisivuilta löysin tiedon siitä, että lasit on valmistettu yhteistyötehtaassa Kiinassa. Kysyin asiaan tarkennusta sähköpostilla ja sain pikaisen vastauksen, jossa kerrottiin heidän vierailleen tehtaalla useamman kerran. Työtilat on kuulemma siistit ja tarkoituksenmukaiset, sekä työntekijöiden ergonomiaan kiinnitetään huomiota. Vaatteen tuotannon vaiheita on lukuisia, eikä meidän globaalissa maailmassa ole helppoa jäljittää tuotteiden alkuperää aina niiden materiaalien hankkimisesta asti.
Minkään vaatteen kohdalla en myöskään pysty itse näkemään niitä todellisia työoloja, joissa se on valmistettu. Huomaan kuitenkin suhtautuvani eri tavalla yrityksiin, jotka pystyy kertomaan tuotteensa alkuperästä enemmän kuin pelkän maan. Vaikeneminen ja tiedon pimittäminen herättää miettimään vakavasti sitä, onko yrityksillä jotain salattavaa vai eikö yrityspomojen kiinnostus riitä selvittämään heidän työntekijöidensä olosuhteita. Yritykset tekevät valintoja sen suhteen, millaisten kumppaneiden kanssa he yhteistyötä tekevät. Heidän vastuullaan on varmistaa, että yhteistyökumppanit pitävät huolen turvallisista työoloista ja asianmukaisesta palkkauksesta. Kuluttajilla taas on oikeus vaatia yrityksiltä läpinäkyvyyttä ja avoimuutta. Usein on myös mahdollisuus valita eri vaihtoehdoista se, mikä eniten on linjassa omien arvojen kanssa. Joskus sen paremman vaihtoehdon löytämiseksi täytyy tehdä vähän enemmän duunia, mutta toivon pystyväni siihen, koska en haluaisi tehdä kompromisseja tärkeänä pitämieni arvojen suhteen. Kauniiden vaatteiden takana haluan olevan myös kauniin totuuden siitä, miten tuotannon eri vaiheissa mukana olleet ihmiset ovat tulleet kohdelluiksi arvokkaina, työstään reilun palkan ansaitsevina ihmisinä. En halua sitä, että joku toinen joutuu kärsimään, jotta mä saan päälleni kauniin vaatteen. Vaateteollisuuden täytyy muuttua, ja se muuttuu sitä todennäköisemmin, mitä enemmän ihmisiä me saadaan tekemään jotain näiden epäkohtien korjaamiseksi. Haluatko sä olla osana muutosta?